Mulla on vaihtopetsejä. Säännöt on tässä. Näytät ekaa. Sä oot luotettavaa. Sun pitää olla vanhumpaa. Sun pitää olla iso tai hankalut. Mut ei voida vaihtaa. Joo. Eka on tämmönen hyväkuntoinen koira. Ei LPS-merkkiä. Punainen magneetti. Kakkonen. Hyväkuntoinen koira. Magneetti. LPS-merkki tämmönen. Kolmonen on tämmönen hyväkuntoinen kissa. LPS-merkki. Reikä. Kissa. Reikä. Ei LPS-merkki. Hyväkuntoinen. Lammas, hyväkuntoinen, ei kulumia, reikä, paitsi korvien takana kulumia. Puudeli, hyväkuntoinen, LPS-merkki, ei kulumia tai liikaa, reikä. Kilpikona, hyväkuntoinen, reikä, LPS-merkki. Perhonen, hyväkuntoinen, tämmönen reikä, LPS-merkki, pylly pakarassa. Majava, hyväkuntoinen, voinut talakat pois, LPS-merkki, reikä. Panda, hyväkuntoinen, silmisvaalakkaa, tää pään irti ja litsinäpää, ei LPS-merkkejä tai mitään. Tämmönen pää saa irti, tämmönen litsinäpää, tämmönen pelikani, reikä, LPS-merkki. Leinen pää saa irti ja litsinäpää, tämmönen pää saa irti ja litsinäpää, tämmönen siamilainen kissa. Tämppää saa irti, mutta aika vaikea pitää. Apina hyväkuntoinen, tuo lukee Julia. Magneetti, pöllö, hyväkuntoinen. Sitten tavaroihin. Tavara on tämmönen apina, karvan alle, apina. Hyvä laukku, laukku, mekko, lasit, petsipuhelin, muffini. 2 koristetta, keksejä, helmi, tämmönen. Sitten on vielä vaihtopetse, tämmönen pikkuinen kissa, hyväkuntoinen LPS-merkki, reikä. Tämmönen miltä saa pääniltiä, ei reikä tai mitään. Sitten on tämmönen kilppari, hyväkuntoinen hattu. Sitten tämmönen joku tämmönen. Mut siinä oli mun kaikki vaihtopetsit tällä erää ja moikka, toivottavasti kelpas.